maistellaan. Täällä uutuus S-Marketissa. Joku White Peach. Valkoinen persi. Summe edition. Elikkä Kuvaaja saa avata. Okei. hän maistaa myös seuraavaksi ja antaa arvon. Okei, no niin. Kuvataan sen jalkoja. Haluatko maistaa? Juu, haluat. Mitä sanot? 5/5. Okei, 5/5. 5/5. Mä en edes vielä maistanut, nää maistui tää eilen. Tää tuoksuu Mä laukeen tälle. Tää tuoksuu siltä, ootteko te maistanut sitä Jaffa hedelmäpommia? Tää tuoksuu sille. Toi maistuu siltä, tiedätkö Sinkki plus E-juomia? Tai niiltä. Niin toi maistuu siltä. Vähän se. No siis tää maistuu siltä Jaffa hedelmäpommilta ja aika paljon. Mä en normaalisti tykkää persikasta, mutta tää on aika hyvää. Tää on valkoinen persikka. Nee. Tiedätkö mikä muu on iso ja valkoinen? Tuuspa vittukin. Mä sanoisin, että ekan kerran maistajaksi mä sanon, että 4,5/5. Tää on oikeesti aika hyvää. Mä sanon 5/5. 4,5/5 ja kuvaaja sanoi 5/5. On tää aika suositelta ja tämähän on ihan normaali reitumihin. Joo. No ei kai, kiitos että katoitte. Ai niin, ja 50 tilaa spesiaali on nyt postattu kanavalle, eli menkää tsekkaamaan. Spesiaali on tulossa joo. Nähdään!